Nyt mä tiedän minkä. Se tulee menee sit YouTubeen vittu. No ihan vitu jepa. Vittu äsken kun mä hyppäsin tuolta pasken päältä, niin tää tärähti sen verran, että lähti se äskeinen video. Sit loppunut kaa. En mä perse ole levinnyt nyt. Mökkö tää musta. Kato kun mä oon ovella. Järkö! Ei kun tarja! Jäi! Jäi! Olen sen ihan lohiin! Ei sulla enää tarvis syödä sitä piipaa. Apra. Heitä tänne! Onko se Juha? Ei ollut. Paska. Sulla oli olevata ove. Apilla lähitkän. Lope. Anteeksi. Kun mentävä on. Jotakin toilentaa vittua odotus. No nyt sieltä tullaan. Et uskalla niin. Potkasko! Seiviä! Alas mene! Potkasen vähän niin mene. Hyvä oppila kerkeli. Tänne! Missä? Juoksijan etu! Juoksijan etu! Juoksijan! Vittu tää juokseminen on perseellä. Uudestaan etusta niin. Häh? Häh? Etos, kato. Mut päästään irti. Oi vittu! Verve! Mikko on pyhä. Teemme kun lähti tosta, niin vittu suoraan keino tähän. Ei se mua haittaa, miksi on. Ei, mä oon ollut... Ei vittu. Ville! Ville! Poltto, ei kun keinopallo. Kompusta. Vittu siellä menee valko. Hyvä Ville! Heitä kun mä tuun eteen. Hyvä Mikko! Me tuutaan Ville, mut sinne mennästä. Taaksepäin potkasi! Potkasi ohi. Ville, onko sun niska vähän tummempi? Mulla on kans tollasessa ruskaistakin niska tummeli, vittu muuta. Heitetköhän mä otan kovat ballit. Oli vaan myöhä. Joo, hän keino varmaan taas. Ei oo voi mitään. Vallu! Heitä meitä, me ollaan kiiloissa. Tää pitää keinua samaan aikaan. Heitä mua vaan! Juokse mun oli! Ei saa heittää 3 kertaa samaa. Ei saa! Rokkei vittu! Jokainen saa lisää, se heitti kaikki mua 3. Missä meni? Nyt tulee lainaa! Mikolla meni niin menikö? Sinne meni vittu se yksin täällä. Mullakin oli kanssa etin 2.
Tää on vitu hyvä peli. Nyt mulla on kaksi. Ota yhdet juokset tulee. Kolmesta tulee yksi. Mulla on kaksi jo nyt. Tää on keinun naru, pistää siitä käteen. Hallu, tämä jäi. Silloin ei saa juo. No joo, vittu takas! Hyppäsit sä kautta keinusta. Homo vitu paska! Väärin huudettu. Ei homonaama, heitä muuta! Jäämme suolaa serma. No jaa. Mältsi ja meltsi. Hei Teemme. Ei mulla ole kaksi. Kato, nyt uhraudutaan. Oi! Ei muuten tullut. Mä oon napikas. No, joo, en kerro vielä. Piti vissi ottaa riskejä. Joo. Pyöritään aika harhaan menossa. Ei vittu! Vittu toi kyllä oikeesti saks. Toi kyllä on vähän... Vittu! Varankaa rekkaa! Näet on seinä. Vittu mä heitän roskaa ton lavalle! Lärpä! Kyllä! Elämä meni, homo! Haluun elämää Mä luen taas sulle ne tuplat, jos ette kerran tule. Aika! No vittu mä oon. Kahdet! Uudestaan. Tuplasta käryy! Jos ei käytä ekaa! Juokse. Koskaan tuli kaikille mun elämä. Rillipäitä ei saa lyödä. Toinen! Ei sitä keinoa. Sormille munapää! No saat jatkaa. Mun elämä meni. Sinne meni! Elämä on pilaa. Ota kentälle.